ihmiset tässä kysely aika paljon, että mitä kuuluu Aappenalle ja miksi en kauheammin tee livestreamia Facebookiin, saatika YouTubeen. No, on tässä ollut vähän muitakin kiiruksia tällä lailla. Ja se ei ole aina niin yksinkertaista löytää paikassa toiseen mennessä jokin paikka, jossa voi kaikessa rauhassa hypötellä siten, että ympäristöllä tuota tarpeettoman paljon hälyä ja melua ja haittaa siitä, että höpöttelee. Mutta tosiaan niin hengissä ollaan ja Tampere kuplii sarjakuvamessa ihan hyvin ja rautaa kulkenut reineistä penkissä 115 kiloa raakana. Viimeksi kuin varusteella niin 180 kiloa, niin sitä liikuteltiin ja näin. Kyyvillä on tehty enemmän niin kuin peruskuntoa ja kuntouteltu polvea, mutta kuitenkin iloinen härkä meni ohitte sen takia, että en ollut matkustossa kisakunnossa. Sitten jengi kysyi, että milloin seuraava kisa on. No, Bullfarmilla joulukuussa on ainakin. Jos sitä ennen jossain, niin kiva juttu. Jos ei kyy, niin ei kyy. Elämässä pitää olla muutakin. On piirrellyt aika paljon sarjakuvia ja se on tällä hetkellä kivaa. Sarjerissa julkaistaan muuta 1-3 sivua. Ollut välillä 4:kin, niin se on jo vuosikausia. P.A. Manninen, joka on Tampereen sarjakuvaseuran puheenjohtaja ja sarjarin päätoimittaja, niin palkittiinkin vuoden sarjakuvateosta. Ja sarjari Satanen siinä myös samalla, joka on hieno juttu. 101 on tällä hetkellä uusi numero. Siitä voi ostaa sarjarin toimitukselta. Varmaankin Luvulaarissa Tampereella sitten miulta ja ylipäätänsä tekijältä. Sitten meillä on tehdä kevään aikana tanssia, syödä, nauttia elämästä, jumpata, päätoimittaa Tampereen pään autismisäätiön kevät- ja kesä- ja syyslehtiä. Ja elämä tuntuu kulkevan aika hyvin silleen ihan vaan kun antaa sen kulkea. Tänään tarkoitus treffailla ystävääni. Mä ylipäänsä satsaan siihen nykyään, että mä tapailen tuttaviani ja ystäviäni, koska pitää ihmisellä olla muutakin vain kuin raudan syleil. Ja no, tähän väliin ei muuta kuin pitäkää hauskaa ja pitäkää itsenä eläimenä. Ihmiset ovat eläimiä. Moi!